No, perustyövoitto. Tai ei ehkä ollut ihan kauhean parasta peliä, mutta tärkeitä maaleja paikoista ja 3 pistettä, niin mikäs siinä. Hyvällähän se tuntuu. No, mä en osaa pärähtää paskat housuun, kun tippui sen kokoinen korilla hartiolta, mutta ei noin läheltä enää voinut ohi pisteen. Sopivasti Iivana se tarakasta osuu siihen jalkaan. Niin ihan hyvällähän se tuntuu. Pitkästä aikaa. No, omaa peliä, kun pitäisi pystyä pelaamaan enemmän palloa maassa ja liikuttaa ja vaihtaa puolta ja sen sellaista. Että ja nopeasti niin kuin noudattaa omaa pelisuunnitelmaa enemmän, varsinkin sitten tuossa puolustushommassa. Ehkä enemmän vetäytyä sitten nopeammin siihen muotoon ja pysyä tiivinen. Siitä se lähtee.